Myös täällä Ultra Beast taas. Todella pitkän tauon jälkeen, joo, näitä pitäisi vähän tehdä enemmän näitä videoita, mutta joo, ei tässä ole kerinyt tekemään, on vähän ollut kouluasioita. Tänne on tullut uusi update ja laupessusia, niin miksi? No, mennään taas tänne normaalille ja hetken taas pelataan, niin tällä rakenteella Ravens Honor on ihan hyvä skiniväri. Ja sit kun vielä muistaisin, mitä tätä pelataan. Mä taisin pelata tätä joku päivä sitten, sillä pari kertaa ehkä. Se on niinku varmaan pari kuukautta sitten, niin en mä muista, eikä just pari kuukautta sitten. Joten on vähän vaikea. Oho. Okei, mulla menee vähän huonosti, koska en mä oo tos pelannut hetkeä. Joo. Mä olen hyvä kombojen kanssa. Mä tykkään näistä chargeista, mitä mä lähetän. Ja tuplat. Siis, tää on mun mielestä vähän epäreilua, että mä oon tässä justiinsa niinku... Toi oli vähän niinku... Vähän mun mielestä epäreilu toi asia. Mutta mun mielestä toi oli sen verran reilu kyllä. Kyllä mä en saa vielä komboja tehdä. Se on just se huonoin asia tässä. No, okei. Toi ei ollut paras paikka. Osh. Mutta tuo punainen Magmar on aika kova kyllä. Se on kova kinkku. Niin sanotusti. Noin. Siis en mä näin hyvää näissä komboissa. Ehkä pikku tauko on tehnyt hyvää kyllä. Mä en edes muista mitä toi. Ja no just ennen kuin mä lensin. Toi oli aikamoinen tuuri. Okei, toi oli aika hyvä. Se on niinku, ei huono. Pari kertaa lensi kyllä ulos, mutta... No niin, ja sieltä tieri taas 14. Joo, levelit on nyt aika tämmötteitä. Kommentoikaa myöskin alas, että mitä hahmoja pitäisi alkaa avaamaan täällä.
No siis, mä en ole mikään Rayman fani, mutta Rayman on ollut mulle yksi ikoninen hahmo lapsuudesta. Ota Rayman ihan näköjään kunniaksi. Ja se ei jostain syystä toiminut, koska tässä tulee tää bugi. Ani tossa. Okei, mennään ekaa kertaa Raymanilla. Siis mä en oo edes ikinä päässyt niinku kokeilemaan tätä, että mitä tää niinku tekee. No. Toi on just ärsyttävää. Niinku tajua ikinä, mitä siinä niinku tapahtuu. Hei. This is mine. No. Okei, tää on mun eka kerta, kun mä edes oon kokeillut tätä hahmoa. Mä en oo edes pelannut tällä ikinä. Oho. No niin, pääsi se Ronaldo McDonaldo saamari. Hornaan tuuttiin. Okei, kaipaat sit turpaa näköjään. Mitä? Wow, mä voitin. Kyllä. Näistä pitää. Ja vaikka mä pysyn näissä jossain vanhoissa hahmoissa. Kuten tässä. Tässä mulla on hyviä värejä. Mä en ikinä käyttänyt tällaista esportsia. Kokeillaan tämmönen.
Tai siis mun eka hahmo, minkä mä olin käyttänyt. Tai mä olin oikeastaan ostanut tän ennen ekana. Ekaksi hahmoksi. Ja tää on ollut tosi hyvä hahmo, tää Artemis. Täällä on oikeesti kovia pelaajia. No mitä? Vihan tää saratti. Saimas. No niin, lähtihän se. Hei, mä otan teitä just kukistamaan. Okei, älkää se tokovelassa. Joo, parempi mulla. Aha. Mä en voi uskoa, että toi toimii. 2 kertaa. Toi on jäänyt 2 kertaa. Ei 3 kertaa. Alle. No huppista. Siis miten mä selviän tosta? Okei, toi olisi pitänyt olla hiljaa. Aha. No. Okei, liian ylivoimaisia. Nyt mä sain idea. Jotain kaus on vielä. Mä olisin noin katopalvelussa. No, ei se nyt niin kuin noin huono ole se asia. Tässä vielä varmaan pari peliä pelata, niin sitten voin mennä nukkumaan, kun on työpäivä taas aamulla, niin ei halua siitä nukkua läpi. Okei, tähän on lisätty logiikin. Mä en oo ihan katsonut näitä updateja, mutta Retractorkin näyttää aika kovalta. Mä sanon vaan, että Retractor näyttää vaan, mutta kun sillä on 2 surkeata asetta varmaan. Mistä mä en oo ikinä kattonut näitä niinku sillä niinku. Mä oon nähnyt nää kaikki updateit, kun kaikki skinit ja noin on mahdollisesti saada katsottua, niin toi Bedwar on liian helppo vauhdittaa. Ostettu ABS. Okay. Let's show how the old school plays.
Nice. There you go. Bird war you mother. Mulla vähän lakittaa tää peli, joten se ei ole hyvä juttu. Joka ei ole ollenkaan hyvä. Okei, on tää nyt ihan hyvä pelaamaan, mutta kun se vaan niinku välttelee tässä enimmäkseen tämä Harry Potter ja mitä? Siis tän on pakko olla hyvä pelaamaan oikeesti. No niin, kiitoksia. Leisi se vihdoinkin ulos. Siis joo, on se yksi kovista pelaajista näköjään. Mitä nyt Birdwarkin varmaan ekoja hahmoja tähän peliin lisätty, niin ei se niin kova ole, kun mä saan sen just kun se on sellainen. Mutta se näyttää sitä, että kuinka lojaaleissa tällä peliä varmaan on ollut pelannut näin kauan. Mua vaan lyödään niin paljon sinne alaspäin. Mitä mä sulle nyt tein? Mä oon tässä hetken vaan ollut. Just toiseksi. Boom! Ei huono, just pääsin toiseksi. Sano vaan, että jos pelaatte tän tapaisia pelejä, niin käyttäkää aina tätä pitää tarkkaan. Jos te haluatte käyttää muuta, niin treenatkaa sillä mieluummin. Okei, Renault, Hattori, Mirage ja Artemis. Okei, tässä on tämmönen kunnon taistelu. Nyt on semmoinen taistelu. Kaikki on erinäköisiä. Kaikilla on joku väri. Ja noita selvitä kaikista pitkään. Joka ei ole fyysisesti mahdollista. Ei ole tieteellisesti mahdollista, mutta on jotakin mahdollista, kuten voittaa peli. Ja toi ei ole mahdollista.
oli se aikakin. Mutta taas on mun tarttumapommi. Ja okei. Miksi piti just asua mun kohdalla? Haita kuinka perkeleesti mä vihaan tota. Tuu siitä Mirage. Mitä helvettiä? En mä teille uhkaa. Mulla oli 0 pistettä. Se oli jopa 26 sekuntia aikaa. Vittuun täältä. Saatana Renault. Vittuun Renault täällä. Ei ku perjantai soikoa. Helkkari. Miten se voi olla näin pitkään täällä? Yhden puolesta. Sen enempää ei oo tullut. Joo, otetaan tän kerran viimeinen. Tällä. Mä olin liian vaarallinen tällä. Okei. Mä sain läksyn. Okei, tää ei ole hyvä. Okei. Okei, toi oli ehkä huono, että mä tipuin. Oho. Ette näe sitä, mutta mä oon aika... Mulla on kyllä aikamoiset paineet tässä kyllä pelata. Ehe. Mitä jos pelataan vaikka kiltisti niin kaikki lapset? Hei, eiks tää on nyt reilu peli? Hattori saa hakata mut aseellaan, niin miksi mä en saa hakata häntä? Tieteellisesti tää on nainen tää Artemis. Kaikkes kestä taistelu Thunder tai... Aha, mä sit hyppäsin suoraan tuohon ansaan. Saisko vielä ton Miragen tosta? Hei! Yes! Just jäi.
Okei, tän päivän kerran pelannut toi pari kerran tässä. Videosta tulee ja minä nyt tässä lupaan tehdä videota kerran viikossa. Edes kuukaudessa. Enimmäkseen viikossa. Se oli Alkuroid 5 täällä ja tiedätkö se kanava oikeesti? Ette tiedä mitä missaatte. Mutta joo, Alkuroid täällä ja se on mun puolesta nyt. Tervepä moi!